Noniin, nyt minä. Oh shit. Housut paskana. Oi vittu. Saat sä puhua kalaa? Ei kun et sä saa kalaa. Noniin. Mene sä helvettiin. Ui! Mä melkein tippui tänne altaaseen. Get out! Oh no! No fucking way! No! No! This is Sparta! Tuossa oli nyt Sparta momentti. Fucking gigitti vittu! Ei kala, this is Sparta! Seuraavaksi. Yes, finally, we are fine. Nyt. Seiso siinä ja hyppää. Tänne näin vai? Joo, ei vielä. Mä pistän sulla vähän kauemmas. Noin. Ei vittu voi. Noniin. Tuollainen paska. Kato mun sukkii. Kato mun sukkii. Niisti ja fuck. Yes! We are already back. Fuck! Oh shit. Otaanko se haavi? Oi vittu. Oi saata. Mennään molemmat. Ei! Ei mä saa sitä yläkädä. Mun pitää kuvatakin saakeli. Ei ne vajoo sinne ne uppoo. Anna vittu. Sainko se? Mä sain sen. Anna toisen. Lämmitytäis. Lämmitytäis. Sharuken. Bra. Double. Älä pakuettiin sille heitä mua. Haluuks se first? Noniin. Nyt taas. Nyt. Mä menen otan first person kuvauksen. Noniin. Varo sit ettei se kännykkä tipu. Joo, vittu. Voi fucking first person. Noniin. Ota nää. Vittu en. Mun kamera, mä en pysty pitämään kameraa, saatana. Sä voit tehdä mulle This is Sparta kohtauksia, mut... Voi saatana. Kalle, saatana. No niin, ei tänne vittu. Another fuck. No niin. This is Sparta. Hei mäkin voisin tulla tänne. Ok. Double. Oi saatana. Miten vittu me päästään pois? Mä tiiä. Oi saatana. Oi vittu. Vittu täällä jumis. Paitsi. Meillä on vittu reaktio-jadana. Pidä sitä Hei, painoa. Kalle. No niin voi vittu. Pidä painoa siellä. Oh shit. Älä nyt heiluta. Ei. Sen täytyy jotenkin saada tänne. Anna minä vittu. Anna minulle se vittu. Mene tuonne toiseen päähän. Mene nyt tuonne toiseen päähän. Jumalauta. Oi vittu. Melkein saakeli upotaan No niin. joka kerta. Aivan sama, me ei vittu tulla pääsemään täältä ikinä. Voi. Voi juma. Onko se vielä siellä? Ei. Voi vittu. Köysi. Yes. 20 Oh, ne treksi. Jumalauta. Ei. Taisin nyt kastella mun housut. Jumalauta. Tuossa on pitkä köysi. Okei. Noniin. Double switch show. Ota hetki, pysy siinä. Mä kuvaan. Tai yritän ainakin. Kuvataan Kallen eeppisiä kohtauksia. Noniin. Nyt lähtee. Fuck you in the ass.
Get wrecked!